se joukkueen rakentaminen mun mielestä onnistui hirveän hyvin, kun siinä oli kaksi pelaavaa kenttää, eli Miki ja Kojon kenttä, ja sitten oli tämä meidän kenttä niin joka lähti siitä, että se huolehtii sen oman pään pelaamiseen. Ja sitten mun mielestä se ikärakennekin oli aika hyvin, nämä 10-20 ikäluokka, ja sitten minä olin 30 vanhempi. Ja sitten oli tätä keski-ikäluokkaa, että sekin niin kuin ikärakenne oli mun mielestä kohillaan. Ja kaikki tiesi, että mihin tässä tähätään ja mikä on tähtäin. Se kesäharjoittelu oli hyvä. Ja täällä oli aina kerran viikossa Vilpiniemen porrasharjoittelu, joka oli se viikon kovin. Oli se keskiviikko vai perjantai? Keskiviikko. Nyt kun ajoin tänne, niin tuli niin mieleen, että täällä. Ja se kesä oli hyvä niin koko joukkueella. Et näki, että ja sitten oli kunnianhimoa tietenkin nuori joukkue. Mä sain ekstra etua vielä sitä porrasharjoittelusta, kun mä ehkä viimeisenä pääsin valitteen niin kuin pari, kun samanpainoisia pareja valittiin, niin mulle jäi suikka, niin se oli 20 kiloa painavempi kuin minä, niin kanna sitä sitten selänsä ja sylinsä. Niin. Tämä on tämä epäreilua, mutta kaikki näkyy sitten voimana jalakunsa. Kyllähän se oli niin kuin ihan ykkösjuttu, kun tämä ikäluokka, missä oli KJ ja Arppi ja Suikkana ja Konna ja Reksa ja Huikari ja ketä niitä oli. Niin, niitä oli 7-8 jätkää. Tuomista niin, melkein 10. Niin kyllähän nämä jätkät otti niinku kahteen vuoteen, niinku, että ne tuli nuorena poikana, niin ne otti niinku sen vastuun sitä koko joukkueesta. Leinosen kenttää vastaan pelas reeneissä. Niin semmoista kenttää ei tullut koskaan vastaan, kun pelattiin pelejä. Et meillä oli ne reenit melkein kovempia niitä vastaan ne pelit. Koko ajan. Ja Mikki puolusti sitä vääntämistä. Tuossa mitä KJ sanoi, niin se joukkuehenki, kun eihän siihen aikaan ollut niin ostomiehiä. Et me oltiin kaikki, oltiin Heinäpään Tuiran poikia, ei siellä ollut kuin tuollakin kuvaa. Myös Karja sillä tavalla. Mä menoin, että eihän siellä oikeastaan Leinosen Mikko. Niin. Helgren ja Arjahan oli jo pitkään ollut täällä. Niin, mutta siis ei ollutko nämä niin muualta tulleet? Niin, että se oli niin omat pojat. Me oltiin tunnettu ne ihan tänään polvinkorkuisesta asti tuolta. Tiettiin toistemme luonteet ja tavat ja niin ei tarvinnut paljon keskustella, kun tiesi, minkä luontainen kaveri on. Mutta yhteenvetona, niin kyllä se oli tämä nuoriso, KJ ja Arpit ja nämä ja Reksat, niin jos niitä ei olisi ollut, niin en tiedä, mitä olisi tapahtunut. Se oli niin kultainen ikäluokka, mikä niistä tuli. Että. Me haastettiin teitä vanhempia silloin, kun me jo tultiin ja haastettiin ja haluttiin lisää sitä jääaikaa ja pelipaikkaa ja aikaa ja roolia. Ja näin se menee nykypäivänäkin. Mutta se oli niin kuin sillä lailla. Tietenkin se, mikä hienointa, itse olen aina ajatellut sitä, on se, että se on täysin oululainen joukkue. No meillä ei mennyt ihan nappiin siis sillä tavalla se runkosarja. Olisiko me muuten oltiin? Mä etteis muista. No ei, mutta hirveän huonoja ollut. No ei, mutta meillähän oli se viimeinen runkosarjan peli Turussa Tepsiä vastaan. Ja sitten päättyi tasapeli. Ja me ei olisi pitänyt voittaa. Meillä oli samat pisteet. Ja me jäätiin sitten niin kuin, kolmanneksi. Ja silloin ykkönen ja kakkonen ihan huilas. Ja nelonen ja kuutonen pelattiin Ilvestä vastaan. Niin. Meillä oli periaatteessa niin kuin 13 playoff-peliä, jos lasketaan tämä viimeinen runkosarjan pelikin. Jos sitä tarinaa niin kuin miettii, niin Leinosen Mikin tulo Ruotsista, jossa oltiin jo puolustuksesta puhuttu. Ja hän oli voittanut siellä mestaruuden. Ja hän toi semmoisen systeemin tänne Suomeen meille, missä meillä niinku sen kolmannen miehen, kolmannen hyökkäjän rooli oli jo puolustava rooli. Sitä ennen ei ollut olemassa mitään rooleja. Ja se oli semmoinen, mikä toi sitä tasapainoa siihen peliin. Mutta sitten mehän saatiin itse sopia aivan täysin vapaasti tuolta, mitä me niinku keskenään niinku ylivoimat ja tietenkin oli ne hyökkäyksiin lähdet ja puolustus, ne perusasiat oli niin kuin kunnossa, mutta kyllähän me paljon sovittiin keskenään, että mitä siellä niin kuin toulutaan. Se oli silloin jo vähän niin kuin uuden aikaista, että niitä oli tämmöisiä vanhaa ajan valmentajia, tämmöisiä auktoriteetteja, jotka huusi, mutta eihän Mäkki huutanut ikinä, sehän oli hyvin tämmöinen rauhallinen. Kauanko te muuten pelasitte yhdessä KJ ja Arppi ja Suikka? Kyllä me sieltä ei junnusta asti olla. Ajattele. Niin. Sen mä muistan, että siihen aikaan vielä oli hirveä etu, jos oli kotiottelu. Tuntuu, että kotona pelataan paremmin kuin vieraissa. Et tänä päivänä, kun niitä pelejä on niin paljon, ja okei, mekin haluttiin, melkein joka toinen peli oli Tampereella silloin. Siis niin Tampere oli meille tuttu paikka, kun oli KV ja Ilves ja Tapparat. Sillähän tuli paljon pelattua, mutta että kotona voitettiin ylivoimaisesti aina, ja vieraissa oli niin kuin tiukempaa, vaikka oli sama joukkue vastassa. Esimerkiksi meidän joukkue, semestarijoukkuekin, niin aika paljon piettiin niin kuin itse kiekkoa. Niin. Siis hirveän paljon. Ja.
Ja sitten muista semmoisia harjoituksia, kun Mäkinenkin niin kuin, varmaan muista, että tehtiin semmoisia harjoituksia, että avattiin niin kuin reunaa ja käännyttiin takaisin ja puotettiin taas pakille ja haettiin uudestaan. Muistatteko? Se on sekkisysteemi. Niin, että nykyään kun ne lyö herkästi päätä, sinne menossa joku tai ei. Ja niin kuin luovutaan kiekosta liian helposti, että siinä oli hyvä. Silloin kun meillä oli se ratkaisupeli playoffeissa, niin se ratkaisupeli, niin me jouduttiin laskeutumaan Tampereen. Joo, kone myöhässä. Niin, ja yleisöbussilla mentiin, ja muistaakseni... Muistaa kaikki. Joo, se oli semmoinen vähän paniikki, mutta sehän kääntyi vaan positiiviksi jollakin tavalla. Siellä se henki nousi siellä bussissa oltiin. Että keretäänkö peliä, niin. Joudutaanko siirtämään peliä ja... Mutta mä vielä lisään siihen, mikä se Mäkisen Karin niinku juttu oli silloin, niin oli se, että meidän pitää olla paremmassa kunnossa kuin nuo etelän joukkueet. Ja me ihan oikeasti oltiin hyvässä kunnossa. Sehän sitten, kun meitä alettiin testaamaan, kun me oltiin ikäkausi maajoukkoissa, oli testattu meitä kaikki. Ja sitten kun me mentiin A-maajoukkoissa, niin kärpäläiset oli aina siellä kärjessä niissä testiarvoissa. Moniko oli töissä siitä joukkueesta? Ei silloin ollut mitään. Joo. Mutta siitä tuli mieleen, mä sanoinkin jossain jutussa, että ennenhän oli sillä, tuli tuosta taas kuvasta mieleen, kun tuo Koji sanoi, että oli koulussa tai töissä, niin ei silloin mitään niin kuin ammattilaisia ollut. Niin kun oli tämä otteluesitys, esitelehtinen, niin siellä luki Jorma Torkkeli, insinööri, siellä oli niin kuin hirveän tärkeä, että mikä sun ammatti oli. Rakennusmestari. Hyvä korjaus. Itse ei muista sitä runkosarjasta mitään, kun ei pelannut kuin 9 viimeistä runkosarjan peliä, kun mullahan meni silloin elokuussa. No niin, hyvin Puulakissa nivelsitteet, kaikki poikki, ristisitteet. Oliko Jöökä silloin sillä Puulakia pelaamassa? Missä? Tuossa satama palokuntaa vastaan pelattiin ja meillä oli kielletty vielä se. Se Puulakin pelaaminen ja sitten oli ajatelkaa semmoinen tilanne oli, että oli 0-0 oli puoliajalla tilanne ja se oli ratkaisupeli niin kuin Puulakin mestaruudessa, niin nämä houkutteli, meillä oli kiire harjoituksia, kiekkoharjoituksia, nämä houkutteli, että kyllä te kerkiät, että pelatkaa loppu, kyllä me voitetaan. Olisiko sitä ollut 10 minuuttia jäljellä peliä, niin vedettiin sen kaverin kanssa vastakkain, niin kuin ihan puhas potku, niin kaikki paskaksi koko. Tasan päivälle 5 kuukautta, kun pelasin ekaa peliä. Mitä Mäkki sanois? Eikä mulla puhuttu sen jälkeen ollenkaan. Meillä oli selvä periaatteessa raja, kun oli ne 3 kenttää. Ei siinä tullut semmoista vääränlaista kilpailua. Ei saattanut olla kuin 1 vaihossa ja toinen. Yksi pakki ja 1 hyökkääjä ja maalivahti. Se, kyllä mä sen muistan, että ei se ollut mikään koetin kivi etes mun mielestä, kun se Ilvestä vastaan. Se oli niin kuin, ei voi sanoa, että läpihuutojuttu, mutta kyllä me oltiin niin kuin 80% varmoja, että voitetaan. Että siinä ei tule mitään ongelmaa. Ketä oli seuraavana? Tepsi. Se oli kova sarja se. Ja sehän sä teet sillä jatkoaika maali, sillä mentiin jatkoon. Joo, sillä kuulostaa kyllä. Valot! Käy! Niin, mutta sehän... Se oli muuten kiva, mä muistin. Vittu oli mahtava. No, se silloin tulee kyrren silmään, kun mä muistan, kato pelin jälkeen kopissa, niin jätkät taputti kiitos tuohi. Mutta oi, vittu, ennen kuin mennään siihen viimeiseen peliin, niin muistat... Käydäänpä se nyt läpi se mun maali. Eikä muistella niitä sun loukkaantumisia, saatana. Mutta muistatteko te... Nyt ollaan ytimessä. Paljonko oli pelattu jatkoaika, kun teit maali? En minä muista. Vetolaukaus, sen mä muistan vaan, kun se oli se... Siniviiva. Vähän yli, niin oli. Kyllä mä muistan, mä voin piirtää sen. Mä olin vieressä. Olin tässä ja Vetsa oli ja pinkillä. Minä olin sun vieressä 3 metrin päässä. Mä näin, että siinä oli. Välierät TPS-Kärpät. TPS-Kärpät 2-4, Kärpät TPS 5-9, TPS-Kärpät 6-2, Kärpät TPS 6-0, TPS-Kärpät 2-3. Kuka sen teki tuon voittomaali? Niin, kuka? En minä muista. Voitettiin se Tappara vastaan sen 4. peliä, kun meillä oli ne jumpru ruokailut ja oluet. Ja me Tuuhin kanssa mentiin vielä sitten Vaakunaan. Ja, niin Tapparalla oli kaikki niin kuin valmiina siinä että ne voittaa sen mestaruuden. Niin Korpi vei porukkaansa hissillä yläkertaan, niin Tuuhi huusi, Rane, mihin te menette? Me mennään Vetsan kanssa oluelle tuonne alakertaan. Muistan. Joo. Mutta sitten viimeisestä pelistä, muistako Koji,
Me oltiin 2-0, oltiin häviöllä. Kyllä. Eikö niin? Tuo kyllä. Teki tämä Sevuni teki ne 2 maalia. Väliolla Essi syötti. Kyllä. Ja sitten toisessa erässä, me saatiin, oliko se Arppiva, kuka se teki se 2-1? Kaitsu. Eikö se ollut ihan erää ala? Mä en muista, mutta se oli toista erää. Kaitsu. Se oli hyvä, kato, kun me tultiin vaihtoon. Vaihtoon, niin kato, mä sanoin Mäkille, että tuota, älä vaiha meitä. Anna me jatketaan. Että nuo, kato, siellä oli Lindgren, Susi ja tuo Lehtonen oli kuin ketju Tapparalla. Mä ajattelin, että niillä on aivan pää painuksissa ja Korpi naputtaa niille koko ajan. Mä ajattelin, että me mennään uudestaan kentälle. Me tehdään toinen maali perään. Niin mehän tehtiin toinen maali heti. Se oli 2-2 saman tien se peli tuota. Hei, tuosta te unohko. Korpi täytti nyt 70, niin se jossain kirjoitti, että minkä virheeseen meidän vinalle. Se luitteko te? En. Se sanoi, että hän pellutti Lehtosen kenttää väärää kenttää vasta. Joo, se yritti meitä vastaan, hän pelasi. Se pelasi meitä vastaan. Niin oli. Joo, niin oli. Joo, se kirjoitti, kun se täytti 70. Se oli hänen virheensä, niin sä mestaruut. Kirjoita takaisin, että ihan samaa ketään kenttää vastaan sitten. Mäpä kerron, minkälaiset tuntemukset mulla oli, kun ne heitti saatana vaikka sieltä maalin takkaa, ne hekuhousuista meni. Niillä onnistui siis totaalisesti kaikki. Ja mä muistan toisen erään alussa, mä katsoin tuonne kelloon. Se oli 9-1 se peli. Niin mä ajattelin, kuin helvetin kauan tätä tuskaa kestää saatana. Niillä onnistui kaikki, jos muistatte. No. Mut se oli meille hyvä, että sinä ei näyttää te pelata, kun mehän pelataan voitoista. Niin se peli oli jo niinku ohi. Että turhaa tuhlata energiaa. Eikö sitä höllennettykin siinä jossakin? Ja Hekku olisi tullut vaihtoon, niin Mäkki ei päästänyt sitä, jos muistatte. Ja seuraava peli 6-1 Oulussa. Mm. Niin, mutta olihan siellä se Mäkin, kun se toi ne Hesarit meidän penkillä. Mm. Silloin seuraavana päivänä, että se niin kuin, tavallaan vielä putsattiin se pois, että tämä on mennyt. Kyllä. Ja me niin kuin, se putsattiin niin kuin, just niin kuin ammattimaisesti piti putsata. Ja. Että ei me jääty mihinkään kiinni mihinkään numeroihin, vaan mentiin seuraavaan peliin. Että se, kyllähän Kari niin kuin teki niin hyvää työtä silloin Ollin kanssa, että mun mielestä se oli ihan helvetin hyvä juttu, se, ne Hesarit silloin. Mutta missä se hei? Kun mä muistan, kuka muistaa, missä me luettiin, missä se toi niitä Hesaria? Kun mä muistan, että se oli linjaa. Okei, kun mä muistan, että se oli mukaan linjaa. Nyt ei voi muistaa niin väärin. Siinä oli avana päivä. Harjoituksessa. Oltiin Jäähovissa, oltiin siinä pelin jälkeen. Semmoinen tapaus oli. Jäähovissa asuttiin. Jäähä oli vieressä. Niin siihen tuli mies 13 kai jälkeen. Sinäkin olit varmaan siinä, oltiin näin. Se tuli ja nauroi, että jumalauta tuottaa surkeita, että miten te voitte olla finaalissa, niin suikkane heti, että onko sä ihan tyhmä päästä, nämä on sopupelejä. Sitten finaalisarjassa niin toiseksi viimeisen peli silloin Oulussa, kun oltiin, muistatko, kun seisottiin siinä käytävällä nää kumimatolla, kun vastustajat tuli toiselta puolelle ja toiselta puolelle. Mä muistan kun me seisottiin siinä, mä tulin viimeisenä, just kun lähdettiin kävelemään sinne kentälle, niin Tapparan koppiin vietiin, tai sinne puolelle ne kantoi pahvilaatikossa, katsoi sitä pokaalia ja samppanioita, ja sitten yksi tuli vielä pahvilaatikko käissä, katsoi, missä oli varmaan ne mitallit, tietenkin, sehän voi olla, että se olisi päättynyt se sarja. Niin mä muistan nyt niin elävästi, sitä meni niin kuin semmoiseen kuplaan. Mä ajattelin, että ei vittu, että ennen saatana noitakin mitalleita ei muuten laita ainakaan tänä iltana kaulaan, että sen saavat, jos te laittavat, laittako Tampereen, mutta täällä eivät laita muuta. Kun tänä päivänä jokin palomiehenä tietää, niin täytyy olla pelastussuunnitelmat, selkiät, ei silloin ollut, ei ollut mitään, sai polttaa tupakkaa siellä oikealla palokunnan puolella. Jos silloin olisi mitattu se ilmanlaatu, kun se tupakan savu justiin sinne lamppujen alle, niin sehän oli täynnä savua. Jos se ilmanlaatu olisi mitattu ja ne normit olisi ollut niin kuin tänä päivänä, niin pelit olisi keskeytetty välittömästi. Se oli niin ahdettu täyteen se halli. Siellä saatana yläorsillakin istui niitä ihmisiä. Kaikki käytävät oli tukossa ja jos jotakin olisi sattu. Se olisi ollut katastrofi homma. Parhaassa pelissä oli 11 800. Ja 7600 kun niin. Mahtui. En ole koskaan kuullut. On. Ja koskaan on kuullut. Kahdessa pelissä oli yli 11 000 kans. Nehän tuli Lapista, lensivät pikkukoneella kattoon meidän pelejä. Ne tuli jostain helvetti tuolta Utsjokin Kevosta. Pikkukoneella tulivat kattoon peliä, että on sitä jotakin annettu tuolla. Rovaniemeltä, Kemistä ja tuolta, niillä oli kausikortteja.
silloin jo niin meidän peleihin. Mm. Mutta oli se yleisö mukana, jos muistatte, kun meillä oli ne Jumprussa, ne, kun oli se takkisopimus, niin saatiin ne 10 ruokaa ja ne muutama olut siellä aina. Se oli pyhä. Mm. Niin muistatteko minkälaiset jonot siellä, kun mentiin pelin jälkeen syömään pyhänä? Siellä oli 100 metriä pitkät ainakin jonot. Ei kerennyt edes Jumpruun, niin Jyökkö oli jo käynyt suihkussa, oli jo paaritiskillä. Silloin kun me oltiin Turussa, mä sain jonkun lämärin polove ja mä sitten nilikutin helvetimoista kyytiä tuota vaihtoon. Ja huusin katon linnantapselle, että jäitä. Joku vanha ukko siellä neljännellä rivillä huusi, että Tuohimaa, et sä mitään jäitä tarvi, sulla on reuma. Vittu parani heti tuolla, ei tarvi jäitä. Ja kiekko sinne Jorma Sevunille. Ja Väliöjä menee voimakkaasti. Hänen tasapainoaan horjutettiin ja syöttää Jorma Sevunille. Saattaa olla, että näissä heidän kahdessa maalissaan ensimmäisessä ja tässä toisessa on jo vaikkapa pelin ratkaisu. Joka tapauksessa 2 maalia loppuottelussa. Se on aina jotakin. Jorma Sevun voi jo nyt olla iltaansa tyytyväinen. Ei tuo joukkue pelkootien. En mä muista. Semmoista minkäänlaista mielikuvaa siitä, että me oltaisiin missään vaiheessa niin oltu jotenkin jännitetty tai pelätty jotakin. Kyllä tuo oli semmoinen joukkue, joka lähti aina menee eteenpäin ja voittamaan. Kyllähän siinä tauolla oli sitten semmoinen niin kuin, siinä porukat, niin kuin, että saatana, ei tämä näin voi olla, että lyöhän tasoihin. Eikä siinä kauan mennyt. Suikkasen laukaus aivan hottelun toisen herän haussa. Kuti tuolla pojalla. Hyökkäyksestä ja tällä tavalla Kärpät on kaventanut pelin 2-1, kun ainoastaan muutama sekunti oli. Menit se aloituksesta suoraan? Toista erää. Ei, tuo oli vähän lyhennyt. Ja siellä onniteltavana sitten Kai Suikkanen, maalin tekijä. Ja tässä näin uudelleen tuon hänen kovan vetonsa, joka kahden tolpan kautta menee sinne Hannu Kampuriin. No, tämä se KJ puottaa tuolta. On tämä, joo. Kato, nyt tulee se puotto, jättö tuolta. Siitä se tuli. Noin. Ja siitä. Joo. Tulee Kari Suoraniemi. Ei kovin kauan ehditty pelata. Miksi et sä varmistanut mua? Mitä nää tuolla teet, saatana? Kärppälauma on tällä hirvittävällä hengellä saanut pelin tasoihin. Nyt olemme numeroissa 2-2 ja vieläkään ei ole pelattu kuin 40 sekuntia ottelun toista erää. Todella mahtava hitsensä kokoamisen. Tämä on yllättävän hyvä vauhti tuossa, kun katsoin niitä. Siis ihan oikeesti. Mä oon yllättäen vähän tuotte niinku. Yleensä ne näyttää niin hitaalta niin. Kari Jalonen jättää tietysti tuon maalikiertonsa kesken. Mä näin mun mielestä. Suittako sillä painii kahden kanssa tuolla maalilassa? Kyllähän tuossa näytti tuo edellinenkin maali, niin kyllähän me aika aktiivisesti pelattiin. Paljonko oli Oulusta väkiä? Oli aika paljon. Joku puhui joskus, onko se voinko ottaa 20 bussia vasta? Kyllä, sitä luultaa. Oli sitä paljon. Mutta kyllähän tuo 2-2 niin oli tuota, kyllä se oli jotenkin sillä, että niillä niinku vähän niinku niska taittui. Kyllä me jotenkin saatiin kyllä aika voimakas. Kuuluisaa meidän tuuletusbarometria, niin näki, että me ollaan aika voimissa. Joo. Etteikö se tulee se konnan maali? Niin. Jolla aika voimissa siinä. Tiedätkö, mitä Kaitsu sanoi pelot? Vittu, mitä sä tuolla maalilla? Se on pakka. Tässä Kaitsu kyllä se näkyy niinku tuossa meidän tuuletuksissakin. Se, eli mä olin vaan maalilla näköjään, ja sitten tuo ylivoima oli semmoinen, niinkö? Mä olin maalilla seisoin. Päätin antaa ylivoimaa tuossa. Oliko se ylivoima? On se ylivoima. Okei. Okay. Eli mä seisoin sitten maalilla. Eikö sinä tulit siihen, mutta siihen tuohon sun pitikin tulla? Niin. Te pyöritätte sitä. Näin se oli. Koitin kanssa me pyörin. Sillä pelattiin takaa kolmea. Ei se on ollut. Kari Jalosen johtama kentällinen Suikkanen, kova laukaus. Jatkajana oli Arbelius. Kato, Bobby Orr. On sillä on se kevyt. Come on, Bobby. On sillä kevyt luistelu. Kaitsu ampuu aina, kun oli paikka. Kyllä se oli sillä lailla, se on kyllä hyvä. Siinä Arppi. Ei paljon nähdä. Ja tulee Koojilta syöttö tuolta. Saat panna niinku tyhjyjä, Arppi. Saa panna tyhjyjä. 4-2 johtoon. Ja tämähän oli ottelun
tästä katsotaan. No, oli hieno. Se oli niin kärkimiina. Siihen aikaan käytettiin paljon tätä kärkimiina. Siinä oli kyllä ajoitus. Koji tuli vaihtoon. Tämä Karapalo sanoi, kun mä Rystyltä vetäisin, että Kämäräinen kauhaisee. Joo, katsotaan, se sanoi, että kauhaisee. Tästä. Nyt tästä. Vaikeastakin paikasta laukaisi ja tuo laukaus kannattaa sillä jatkotilanteessa. Kiekko näin joutuu Kämäräiselle. Nyt on varma. Nyt on varma. Tappara olisi tullut täysilukuiseksi. Kärpät on rangaissut Tapparaa taas kerran. Tekee jo viiden maalinsa 5-2. Ja vaikka peliaika on jäljellä runsas 5 minuuttia, uskallan kyllä sanoa, että melkoisella varmuudella ensimmäisen kerran Suomen jääkiekkoilun historiassa viedään Kanadan malja. Arppi vettä. Ei se ole se tolppa. Ei, Kampurin patti. Kyllä se oli treenailu sitä Rystyä. Kaikki lasketaan. Liput kertovat, Kärpät on mestarit ja ensimmäisen kerran näin vietäisiin sitten Kanadan malja ja mestaruusmitalit aina meidän jääkiekkoilumme pohjoisimpaan tukikohtaan Ouluun saakka. Kyllähän tuolla näkee, että tuolla on kärppäkannattajia. Oli siellä paljon. Kyllä siellä oli paljon. Niitä tuli aika paljon tuonne kentällekin pelin jälkeen, kun peli loppui. Sieltä yppivät yli. Mutta kun se äänihän se oli, kato, se oli kärpät. Usein halusi sen siinä. Se oli kärpät. Joo, oli ääntä kuuluu paljon. Tätäpä koin on tuossakin niin aika aktiivista puolustamista, jos ajatellaan, että jos tänä päivänä niin se ei veskariin pois. Niin, niin, ne on luovuttamia. Niin, kyllä. Aika kyllä. Pyykkeen kehää. Mutta huikari tyytyy sitten ja sieltä... Niin ja se on sielläkin. Se on lamaantunut. Niin. Eihän tämä veskari joka on pelannut erittäin hienon kauden. Ensimmäisessä kaudessa Tapparassa puuttui peliin. Ja oikeastaan järjesti avaus syötöllä kiekon Tapparalle. Mutta Kärpät sitä nyt sitten homalla. 15 sekuntia peliaikaa jäljellä. Kuka hän on? Ouluun menevät... Voin purkaa muutaman kerran jo. Mitä sitä purkaa? Sitten otteluaika päättyy. Se päättyy Kärpille 5-2. Kärpät on Suomen mestari kaudella 19. Ja ne on niin hienot, että ei. Siinä tulee varmaan ne tunteet niin kuin 10 vuoden ajalta. Siis se tulee niin monet asiat varmaan. Niin kuin teille vielä enemmän, kun olette pelannut niin pitkään yhdessä. Mähän tulin myöhemmin. Ja sit siinä, että se oli kaveri porukka. Tuo kun tulee kaveri. Et siinä ei pelkästään tuo jääkiekko, vaan se oli lapsuus. Pesäpalloa pelattiin yhdessä. Jalkapalloa. Niin, ajattelin, kun me Karin kanssa pelattiin pakkiparia ja me ollaan samasta taloyhtiössä. Siis kasvettu niinku ihan polvikorkusta niinku yhtä matkaa. Ruusendaali, Mentti ja Mäkinen sanoi, että ensin kokoulutaan minun huoneessa. Ja sitten mentiin Mäkin huoneessa. Ja sitten kun oltiin siinä, niin Kakkosvonta ja Lahtinen sanoi, että on tämä uskomaton tilanne. Hän on 60-luvulla tullut ja katsokaa tuonne ikkunaan, siinä on minun pihakoiku. Sitten Mäkin huoneesta. Eli Olli oli syntynyt siinä. Lapsuudenkodissa. Siinä sai niinku juhlia sitä Kärppien mestaruutta. Niin oli joo. Aika hieno. Mä en muista. Tuossa oli kiikku. Ja siitä Mäkin ikkunasta katsottiin. Joo, muistatko? Kato, mehän tultiin, eikö me tultu aamulla sitten lentämällä? Joo. Ja silloinhan oli aika paljon oli muuten siellä porukkaa siellä lentoasemalla. Miten mä muistan, että ne pääsi siihen ihan melkein siihen koneen viereeseen ne ihmiset? Tämä oli soittokunta oli Oulussa. Niin oli joo. Niin sotilassoittokunta. Lentokentältä haettiin tuonne Sampo Saunan. Niin, suoraan. Siitä tulee se, jos ajatellaan, kun nykyään puhutaan sitä yhteisöllisyydestä, niin nämä meidän yritysmiehet, oululaiset yritysmiehet, ne oli yön aikana sen päättänyt. Seuraavana päivänä, kun me tultiin, niin niissä kaikkien ikkunassa oli se kärpätö kultaa. Se oli jo seuraavan päivänä. Ne oli niin kuin laittanut päänsä yhteen ja se yhteisöllisyys siitä. Siitä meidän mestaruudesta niin näkyy kyllä hyvin kaupungissa. Mulla taitaa olla muuten semmoinen yksi kärpätö kultaa semmoinen jossain muistojen. No sitten useimman... Oli semmoinen keltaisella pohjalla. Joo. Joo. Useimman päivän kun oltiin, ja sitten oltiin me vielä
tiistaina, kun me oltiin Albertissa ja Keisun Mikko oli siinä. Ja... Eikö seuraavuonna? Eikä, kun Albertin paarissa. Oltiin, mutta Albertissa oli Keisun Mikko ja Hekku istui vieressä ja Pököhän oli juhlissa mukana tietenkin. Ja siinä sitten pähkäiltiin, niin Keisun Mikon kanssa juteltiin, niin Mikko sanoi, että mehän pitäisi teettää teille ne mestaruussormit. Hei, tuli mieleen, onko kellään mutta edes tallessa? Mulla on tallessa kanssa, niin. Minä olen tänne omalle tyyppiin tässä. Niin. Joo. Joo, tuo. Niin. Joo. Mikon kanssa järkkäiltiin ja Pökö oli siinä vieressä ja niinhän se Pökö... Pököllähän on sormus. Niinhän se on sormus. Se sanoi, että kyllä hänkin haluaa niin, se sormus. Pököllähän oli se rooli, että se, otti, tuota, se tuli pussilla näiden tyttöystävien kanssa. Niin, siis Oulusta niin Tampereen. Joo, niin oli. Ja sitten sinne tarvittiin kyytiä koneeseen. Eikö, mä oon tullut tyttöjen kanssa, mä ajan tyttöjen kanssa myös takaisin Ouluun. Joo, sehän tuli sille. Joo. Se otti haltuun nämä vaimot ja tyttöystävät. Kaupunkista juhlittiin. Oliko se silloin iso tapahtuma? Ei, se oli jokin pitkä. Maajoukkueen miehet lähti, muistaakseni. Viikon, pari. Ei ollut. Kun me lähdettiin maajoukkueen miehet, me tehän lähti 7 siitä varmaan, niin lähdettiin leirille. Muistaakseni. Juhlittiinko me pari päivää? Ei, me oltu monta, mä muistan. No keskiviikkona oli se... Perjantaa lähetti leirille. Joo, mutta keskiviikkona oli se kaupungintalon kuvaus ja sitten Jumpru tarjosi meille ruuat. Mentiin sen jälkeen me lähdettiin, niin. Sen jälkeen me lähdettiin. No silloin loppuun. Miten ne, kun te menitte maajoukkoissa, niin miten ne reagoivat nämä muut pelaajat sitten? Oliko ne onnellisia teidän puolesta vai... Joo, oh, kyllä. No sitten mä ne onnittelen. Mä välillä näitä IFK ja muiden... Oli ne. Oliko nämä Tapparan pelaajat? Oh, sehän oli siihen aikaan maajoukkueessa melkein Kärppi ja Tappara. En mä muista, että meillä, siis omalla porukalla, eihän meillä nyt ollut mitään isompia juhlia. Ei ollut oikeastaan... torijuhlia, mutta kyllähän siinä kävi niin kuin perinteisesti käy, että mestarijoukkue alkaa hajomaan. Että meiltähän lähti Konna, Kaitsu, Mikki, Reksa lähti NHL. Mm. Ja mä tein sopimuksen samana kesänä, mutta mä jäin vuodeksi vielä, niin mä lähdin sitten seuraavan kauden jälkeen. Se oli jo selvä. Mm. Mä luulen, että jokaisella oli ne omat traditiot. Niin. Se nimitti, kato mua, mikä Tippa. Niin, Veikko kävi aina. Tippa ja sitten. Tippa ennen. Ja sitten. Tippa kävi ennen. Ja silloin kun piti kentälle lähteä, niin silloin alkoi toppahousut laskea. Joo, ja sitten. Ei meillä Veikko käy. Joo, ei lähteä. Niin ja muistatko nää, minkä lempinimen nää antoi? Kato, mulla painoi tuohon pottuvarpaan sivuun, kato, niin mun piti ne tupot laittaa, niin tuppo uunoksi. Muistatko? Joo. Ja olihan ne kato ne pukukopit, siis meidänkin aikaan eihän ne ollut niin hienoja kuin nyt. Ei meillä ollut omaa pukukoppia. Ei, kun se oli se nurkassa oltiin. Meillä oli oma koppi, mutta se me jouduttiin aina vietiin. Kyllä. Muistatko kuka epäkäytännön? Siinähän keskellä oli semmoinen helvetinmoinen tuota, levy. Levy ja toro. Jaha, Reksa, poro. Kato! Olit sä silloin mukana silloin SM-joukkueessa? Ei, mä olin huoltajana. Poro. Huoltajana. Oh, nyt tuli oikea pelimies kans paikalle tuota. Joo. Ne on kuule, Vetsa on kertonut. Kaikki saatana kuule asiat. Et ole menettänyt mitään, ne on samat jutut kuin aina. Ei mulla mitään kerrottavaa. Ei, mutta... Joo. Tätä Reksasta yksityishaastattelu. Niin, oikeastaan pitää pikeä kysyä sille suoraan, että minkä sellainen pelimies sieltä tuli nyt? No se. Ei siinä ole paljon parasitusta. Ei Oulussa parempaa pakkia ollut. Aika vaikea kuvitella. Jos miettii omaakin uraa, niin tavallaan niin mulla oli melkein 100 AMA-ottelua ennen kuin pääsin NHL, että nyt päästään jo A-junnoista. Montako joukkuetta oli silloin ensimmäinen vuonna? Montako joukkuetta oli ensimmäinen vuonna? Oliko se 20? Kun menit Racersiin? Olisiko ollut 22 porukkaa? Miten mä luulisin? 16 pääsi playoffiin. On se vittu tuokin ollut kovissa paikoissa. Mieti, siellä on tänään Väinön Retkin kanssa ja Näytin kanssa pelaajia. Niin. Mä muistan, kun Mäkisen Kari sanoi, että voi, että meillä on kuin 5 pakkia tuota noin. Niin. Mä annan Mäkille, että ota se pikkupoika sieltä, sieltä junnuista. Että ota mukaan, kukaan. Mä en minä tiedä sen nimiä, semmoinen punainen poskinen, semmoinen pieni jätkä, että se on aika hyvä pelaa. Niin Mäkki sanoi, että ei sitä voi se on liian pieni. Mä tapaan minun kanssa pakkipariksi, niin kyllä se siinä menee.
Niin aika hyvin tuo. Joo. Sinä kun sä oot niinku kasvattanut tuon pojan. Reksan päivä oli tämmönen, oli ykkösdivisiona, aamulla oli aamujää, illalla oli peli, ja pelin jälkeen Reksa tuli meidän kanssa pelaamaan tekojään, kun ei saanut hikiä pelissä. Joo. Sä vähän kiukuttelit, että oli niin löysä peli. Tavallaan aikamoinen niinku suoritus, niinku, ja siihenhän tarvittiin niinku koko joukkue. Joukkue tavallaan, että siinä Tepsi-sarjassa oli taas toiset ja taas sitten tuli toiset niin kuin esille. Ja yleensähän se tarvitaankin, jos aiotaan voittaa jotain, niin se tulee esille aina niitä, mitä, no sanotaan näin, että ei odota, mutta tavallaan niin kuin Jöken maalikin, niin tavallaan tuli semmoiseen tilaan, että tavallaan niitä tarvitaan voittaakseen mestaruuksia. Sillain, mitä ei niin kuin odota niin kuin saada koko ajan tapahtua, mutta sitä tapahtuu oikealla hetkellä. Mutta se on ihan oikein. Mä muuten kysyin, kun me katsottiin niitä Vilmejä, että montako pistettä sä teit tuota sillä kautena? Ne eihän se ollut tehnyt paljon mitään, mutta kaksi maalia teki siinä viimeisenä. Ne, kyllä. Näin, kyllä ne jää niin kuin mieleen sitä kummekin. Mutta silloin mä muistan, kun mä katsoin, kun Reksa meni siellä vittu eestakasin ja teki vaikka mitään. Mä tein, voi vittu, on muuten pikkusen parempi peli. Siis ei niin hyvä kuin minä, mutta siis kehityskyky. Ja ainakin mä koin sillä, että mä oon nähnyt niinku tavallaan sen, niinku sen kärppien nousun. Et mä oon nähnyt, kun jäähalli on tullut ja mä oon päässyt nostamaan niinku kärpät niinku, liikaan. Ja sitten jäähallit ja sitten on bronssit ja mestaruudet. On sen koko kaaren, niinku sen hienon kaaren on saanut olla niinku mukana. Sanno, että nyt aletaan jätkä treenaamaan, että ne, jotka vie mummua saunaan, ne vie mummua saunaan ja ne ei pelaa sitten. Tästä niin kuin mun mielestä lähti se niin kuin eteenpäin se kehittyminen. Ja kyllä mä olisin ehkä henkilökohtaisesti sillä, että kun ei mikään suomiseppu ollut koulussa eikä lukenut, että minkä, kuitenkin mä olen niin kuin yrityselämässä ollut niin kuin isoilla paikoilla, niin kyllä se antoi niinku se kärppi, että tämä meidän yhteisö ja tämä yhdessä eläminen, niin se antoi niinku semmoisen tavallaan markkinointi ja mainoskoulutuksen, että sillä ei ole tarvinnut mihinkään kursseille lähteä sen jälkeen. Että kyllä sieltä jääkiekosta ja niistä peliajoista niin oli siellä hirveä apu niinku tämmöiseen sosiaaliseen kanssakäymiseen. Ja kyllähän se mestaruus, niinku, mikä me ollaan yhdessä saavutettu silloin 40 vuotta sitten, niin onhan se. Mä oon aika monissa hyvissä jutuissa saanut olla mukana, niin kyllä se kuitenkin, kun se on kotikaupunki ja kasvattajaseura, niin se on niin yhdistävä tekijä edelleenkin. Että kun meillä on se kärppägolfi joka vuosi, se mikä tulee nyt huomenna vastaan, niin kyllä siellä aina me on kiva nähdä näitä mestareita ja ollaan yhdessä ja saadaan vähän muistella vanhoja. Että kyllä se on ollut iso juttu. Se 81 tuntui, että se oli eilen ja se on laskepa 40 vuotta eteenpäin, jos tavataan vielä. Ja Suomen mestarit ovat Ari Helgren, Ari Timosaari, maalivahdit. Puolustajat Arto Ruotanen, Veikko Torkkeli, Juha Tuohimaa, Kari Suoraniemi, Reijo Ruotsalainen, Juha Huikari. Ja sitten hyökkääjä Pekka Tuomisto, Jouko Kämäräinen, Jorma Torkkeli, Kai Suikkanen, Kari Jalonen, Pekka Arbelius, Markku Kiimalainen, Mikko Leinonen, Jarmo Tauriainen, Jouni Koutuaniemi, Hannu Jalonen ja Seppu Tennunen. Siinä tämän ottelun kokoonpano. Ja Kärpät on mestari, sen toteatte tästäkin kuvasta. Kärppiä on valmentanut Kari Mäkinen yhdessä Hollilahtisen kanssa. Joukkuejohtaja ollut Veikko Käykkö. Huoltajat Eero Peltomäki ja Pentti Kinnunen. Lääkäri Timo Myllylä.